Niin. Sitten lähtee Emil pyörän selässä. Eka YouTube-video. Ja tänään me ollaan Munkan tai nyt Munkkivuoren Dirtillä. Wow. Ja siinä on Oliver. Mä voin tägää sen tähän videonkin. Niin menkää seuraa sitä TikTokissa. Ja joo, no lähdetään ajamaan. Eikö vaan lähetä ekalle läpille ja tuolla Oliverien vaihteet on ihan paskana, se korjaa niitä ja eiköhän nyt mennä. Ja kuten näette, täällä on ihan räkänen keli, että en tiedä. No mennään, katsotaan miten menee. No kiva. No, oli se ihan kiva alku. Että eikä nyt mikään pahakaan alku olla. No, mennään tuohon pikkustepuppiin seuraavaksi. No niin, sit mennään tähän pikkustepuppiin. Mut sad juttu on, että iso linja ei voi ajaa. No kyllä mä voin tätä ekaa ajaa, mutta toka ei, kun sitä huolletaan, joka on vähän reikä. Ja mä nyt mene mitään ihan täysiä, kun tää bermi on just huollettu, niin tää on varmaan vähän slippery. Niin tää on vähän, se voi olla scary part olla slipperissä bermissä ja kaatuu siinä. Koska se ei oo kivaa kaatua vittu märäs vermis. Täällä on selvitty kelille. No, mentäisikö seuraavaksi tohon keskilinjaan tai no en nyt tiedä mitä kutsut jota me ekaksi ajettiin. No, mennään nyt siihen seuraavaksi. Vittu! No niin, mennään tokalle ranille. Siinä on Oliver ilosena. Ja se on vähän huono juttu myös, että tuolla on, jos näette, ennen boksilinjat, mutta nyt ne on taas pikku gäppejä, niin ei niitäkään voi kunnolla ajaa, kun ei niihin saa hirveän fuljoustoa vauhtia, kun se on tarkoitettu dirteille. Et kyllä se vähän sittenkin joutuu keissaamaan. Mut lähdetään 3. ranille tätä keskilinjaa. Sepa oli ihan paska, kuten näitte. Se meni vähän räkäsesti. Että joo. Tää keli ei blessaa tänään. Kyllä yhtään. Että juu. No, lähdetään uudestaan keskiin tohon. Ylhäällä ollaan, kuten näette. Juu. Ja kesti vähän tulla ylös, kun toi oli tosta alusta vähän märkä, niin se oli vähän liukas. Ja on vähän flashbackkejä, kerran nousin tänne ja liukastuin alas. Ja tonne ei oo hirveän kiva selkä edellä tippuu. Pakko sanoa. No, lähdetään heittää toi eka tosta. Toka ei voi ajaa, niin jarrutetaan siihen. No niin, menoks vaan. Ihan kiva toi eka oli. Sen pahakaan ollut ja siellä on taas Oliver istumassa. Että joo. Lähdetään seuraavaksi. Mikäs linja? No, lähdetään taas keski, kun se on ainoa tämmönen tosi semi-kiva linja, jota voi nyt ajaa. Mennään nyt siihen. Niin. Nyt kävi silleen, että nyt me lähdetään kuule sittenkin Lidliin. Täällä tulee niin kova jano ja nälkä, että ei kestä. Mä otin tosta takin pois. Mulla on nyt tää mun Foxin long sleeve. Tai vähän parempi, kun siitä mun sadetakista tuli ehkä vähän kuuma. Tää ulosreitti täältä on vähän huonossa kunnossa. Kuten huomasitte varmaan. Ja lähdetään sitten Lidliin. Ei tässä muuta. Joo, en tiedä, se oli. Mutta joo. No. Lidli blessaa kyllä tänään. Pakko sanoa. Kun Lidli on ihan lähellä tätä Munkan dirttiä, niin sinne on ihan helppo tässä nyt ajella. Ja älä mieti miksi mä ajan ilman käsiä. Long sleeve on noin housujen alla oli ja ei oo, en tykkää. Pitäisikö testaa keuliin vähän? Oisko? En tiedä nouseeko. Joo, testataan. Tän mä testan tuolla, kun Oliver on jo niin kaukana, niin otetaan se nyt just kiinni. Testaan tossa. No, nähdään tossa kadulla. Kuten näette,
me tultiin tähän kadulle, niin testataanpa vähän nostaa sitä eturengasta. Kyllä se tosta ihan helposti nousi. Mut sen voin sanoa, että mä oon paskakeuli. Että siis joskus se tässä iloisesti pysyy, joskus se ei sitten ikin pysy. Että joo. Ootappa. No, tähän Lidlissä. Kuten näette, me ollaan Lidlissä. Jee. Nyt ollaan kyllä iloisia, koska nyt on ihan helvetin kova nälkä. Että joo, että katsotaan mitä lähtee. Otan mun kypärän pois ja kuvaan silleen tälleen, kun päätä jo sattuu. Se oli vähän likainen. Ja tällä alta me tullaan Halep. Pitäis ottaa. Oli vähän... Okei, joo. Ostokset lähti, kuten näette. No, Oliveri lähti kongi ja semmonen kokis. Ei tässä. Nähdään kohta takas Dirtille. Wow. Täällä me taas ollaan Oliverin kanssa. Tultiin takaisin. Ja kohta ajetaan tulee pikku ruokatauko meille, niin sitten me aletaan taas ajaa. Että kohta alkaa taas. Hei hei. No niin, sitten alkaa eka läppi Lidlin jälkeen. Tiedän. Sekin pitää vaihtaa. Mennään taas sitä keskilinjaa, se on ihan kiva. Let's go! Ihan kiva alku. Ja paskanen loppu. Syönyt varmaan liikaa. Mä otin vittu 700 grammaa karkkia. Se on ehkä vähän liikaa. No, riittää ainakin 5-6 päiväksi. Voin mä oon semmonen karkin mässyttää jo hirveesti. No, lähdään tos noin ylhäällä uudelle. No niin, täällä me taas ollaan Oliverin kanssa. Ja juu, ei kun vaan toka läpi Lidlin ruuan jälkeen. Ja kiva. Täällä on aika paljon noita hiiriä, pakko sanoa. Nähtiin jo 2 tuolla. Tässä näin juoksee. Tää nyt ei mitään täysiä, kun sais koko ajan juoksee niitä. Että joo, ja tuolla oli 1 äsken. Ja joo. No. Oisko sit pikkustepuppi? Okei. No nähdään siellä. Täällä me ollaan. No, Oliver voi mennä eka. Okay. Oliver pääsee videolle. Kiva permi. Ei oo enää hirveen liukas. Ja stepuppi ei oo mikään paras. Siitä ei hirveen lennä. Ja siihen, että joo. Stepupista en tykkää hirveesti. Oho. Sepä nyt. Mennään sitten taas keskiin. Nähdään tossa. Tässä me taas ollaan. Oliver meni tauolle. Niin menee. Mä menen. Mä tässä ajelen. Katsotaan miten menee. Ja kiva. Ja kiva. Kiva reitti nää. Ehkä niinku että joku PT Park ja nää dirttipaikat on ehkä vähän isompia ja parempia. Et ehkä enemmän suosittelen niitä. Mut nää tossa taas kerran ylhäällä. Ja sitten tossa toi keskinen, jota me tossa koko ajan ajellaan, niin siinä alussa on se pumppu tai rolleri. Siinä kuuluu olla droppi. Tää on se droppi, mutta tää on vähän paskana, kuten huomaatte. Ja nyt tää menee tää linjaa. Tää on uusi linja, joka on tulos. Mä voin näyttää sen tuolta, miltä se tulee näyttämään. Mennäänpä katsomaan.
Tästä menee tää näin sitten. Tää pitää ottaa pois tää ruoho. Tuut tosta noin. Rolleri. Sut tänne. Aika vitun jyrkkä vermi. Ei oo kyllä vielä valmis yhtään. Kuten huomaatte. Sä tulisit niinku tästä näin. Sitten tähän kuuluisi tulla niinku iso stepuppi. En tiedä miten tää kyllä nyt menee. Tos kuuluisi olla, joo, tää on nyt ihan paskana. Tätä ei ole rakennettu hetki aikaa, en tiedä ketä näin rakentaa. Ja sit tässä ländi niinku olisi jossain täällä tai korkeammalla. En mä tiedä. Mä en tiedä mitä tästä tulee, mutta niinku silleen ne on sanonut, ne jotka on tätä rakentanut. Että onnea siihen. No, mä menen tästä ajelemaan. No ei kun vaan seuraavaan läpi. Vähän paskas pyörä, kuten huomaat. Täällä on ollut vähän huonoa keliä. Täällä on aika märkää. Et aamulla, enemmän aamupäivällä sato aika kovaa. Nyt kello on jotain, kohta tulee 2. Pitää alkaa lähteä täältä. Tehdään pari vielä klippiä täältä. On kiva. Hui! Mikäs lintu toi on? Katoppa. Oliko se tikka? Tikka takka. Tikka. Hui. Tää joo. Tässä oli meidän eka chillauspaikka, mut kun nyt on vähän märkä, niin me mentiin tonne Vaihoottotornialle rauhoittelemaan, kun siellä on kuivaa. Ja sinne ei sada. Että joo, nähdään tos. Että juu. Joo, ja sitten tää yläpaikka on parempi. Siellä on kuivaa jo, kuten huomaatte. Nähdään taas tää pikku stepuppi. Mä yritän saada toi stepuppi. Toi pikku stepuppi tuolla takana. Se on aika pieni, että huomaatte tässä videolla. Niin se on vähän ärsyttävä, kun se ei heitä niin kuin yhtään. Niin se ei niinku meinaa koko ajan keissaa sen. Ei oo kiva. Tää. Taas oli niin lähellä keissaamista, että huhhuh. Ei mikään. Ja sitten täällä on niinku ei hirveän hyvä pumpträkki. Tää ei edes oo silleen pumpträkki, mutta tämmönen. Eikö ookin hieno? Nyt tästä menee hyppylinjaan tämmönen. En mä nyt sitä vedä, mutta tästä menee tämmönen reitti tohon. Tää on tällä hetkellä siis tätä ei oo enää rakenneltu. Nyt näyttää aika huonolta. Mutta oli tää ennen hyvä, siis tätä pystyy ajaa. Ja ei ollut tuollaista lätäkköä ja toi linja oli ehkä vähän parempi. Ja nyt tää vähän niinku lopetettiin. Kukaan ei enää tätä ajanut ja tätä ei enää huolettu, kun ei ajettu, niin että joo, sellaista tää on. No, nähdään taas tuossa noin ylhäällä. Niin, tässä me taas ollaan. Tästä videosta tulee se pitkä, kun Lidli-reissukin tässä kävi. Että niin. Oho, nyt tuli aika paljon vauhtia. Ei mennyt kyllä nyt hyvin. Nyt ei mennyt kyllä hyvin. Se oli paska. Oli aivan liikaa vauhtia. Ja tupla V Oliver, kun tää munkaan tänne tuli tällaisella paskalla kelillä. Että joo, menkää seuraa Oliveria, se löytyy TikTokista. Sillä on yksi video. Ne varmaan tiedätte, kun näet tyypän, jonka nimi on Oliveri, jolla on yksi video. Tiedätte, kuka se on. Se on tuo herra tuolla ylhäällä. Ja sen videon siitä sen pyörästä, niin varmaan tiedätte, kun se pyörä on tuolla. Näette siitä. Pitäisikö lähteä testaamaan noita bokseja, tai no nyt jäppejä. Niin ei saa kyllä millään vauhtia, mutta testataan. Mä heitän nää 2 sekaa tästä.
Ainakin. Kolmatta en heitä. Sitä ei niinku possible pysty ajaa full-joustolla. Se on niin. Silleen siihen tarvii kuule vitusti vauhtia. Ja tähänkin tarvii ihan helvetisti vauhtia. Niin nää selvii niinku just liirtillä, mut ei kyllä selvi kuule full-joustolla tai täysjoustolla. Korjaan. Tää joo. Ei oo ehkä kiva paras linja tää, mut iso linjaa mä respektaan. Se on hullu linja. Kunhan vaan toi toka nyt tulee kuntoon, niin siitäkin tulee sitten klippejä, kun sitä ajellaan. Mutta joo, nähdään tuolla taas. No niin. Sitten ei kun vaan takas ajelemaan. Uusi läppi. Tää taitais olla tän videon kuules vika läppi. Pitää vähän. Ei tää video nyt mitään 3 tuntista voi olla, niin tää on vika läppi, katsotaan miten menee. No niin. Noin. Tolleen. Se oli vähän paskaläppi, mutta ei se nyt. Muista kaikin ei kantti sanoa, että vedät vikaa läppiä, kun tolleen käy. Se kaadut tai läppi menee ihan paskaksi. Mutta joo. Nähdään. Okei, mitä vittua mä teen? Kuten näette, mä oon ihan paska. Tekee mitään temppuja. No yritetään tota endoa nyt uudelleen. En mä sitäkään enää osaa. Nyt on toi outo. Joo, vittua mä teen. Vittu. Koitetaan vielä niin kauan, että toi menisi sille ihan hyvin. Toi endo edes. Mitä mä teen? En mä enää osaa mitään. Aina kun mä teen jotain videolle, niin se menee aina ihan paskasti. Kuten näette. Ai. Ai. Kuten näette, mä oon ihan paska. Mutta joo. Ei sekään ollut vittu mikään, mut se oli vika juttu täältä päivältä. Niin kommentoikaa, että mitä haluaisitte seuraavalla videolla, että mä teen. Tai minne mä meen ajaa tai jotain. Vai laitatteko te mut jonnekin helvetin Dudson Parkkiin heittää tuplabakin foamiin? No, kommentoikaa alas. Nähdään seuraavan videon parissa.